Ja näin näkevät jo tytön 13-vuotiaat, joita täällä listassa on 13 juoksua. Juoksua lähtee johtamaan Kaarnan Rautana Adelmaa. Toisena Jenni Mikkonen Espoon Tapioista ja kolmantena Lilja Öhman Turun Urheiluliitosta. 5 kierrosta jäljellä juoksua. Adelma, Mikkonen, Öhman. Sama järjestys. Sitten Mervin Väli ja Anni Korpi. Kolmenpäiväinen on jo selvästi toisia lähtenyt karkuun. On Oona Adelma johtaa joukkoa kakkosena ollut Jenni Mikkonen. Hänet kuitenkin ohittaa. Kolmantena siinä sitten Lilja Öhman Turun Urheiluliitosta. Tytöillä on 2 kierrosta matkaa maaliin, kun he tulevat maalin kohdalle. Jenni Mikkonen johtaa, on Adelma kakkosena, Lilja Öhman kolmantena. Anni Korpi neljäntenä. Merisen Väli viidentenä. Iitu Adelma kuudentena. Ja Sofia Rainio siinä 7. Nyt täällä kärki tulee ja lähtee 5. kierrokselle kärjestään. Mikkonen Espoon Tapioista. Toisena on Adelma, kolmantena Lilja Öhman. 4. Anni Korpi. 5. Iitu Adelma. Juoksu loppusuoralla. Voittajana oli Jenni Mikkonen Espoon Tapioista. 3:09 ja 10 epävirran voittoa.